taas kaikille. Ja mun videoissa on aika paljon tykkäyksiä ja mun mielestä olisi kiva, jos te tykkäisitte muiden videoista. Ja jos teette sillä niin kivoja. Koska siis mun videosta ei tarvitse vaan tykätä, vaan muidenkin videoista. Ja tää on vähän outoa, että nyt kun se niinku tupettaa, niin se ei esim. Tarkoita sitä, että toinen olisi hyvä. Koska me kaikki on hyviä tekemään myöskin omaa tyylillään videoita. Ja esim. Siinä yhdessä videossa oli jo yli 100 tykkääjää. Ja ei tarvitse olla, jos ei haluaisi. Mutta jotkut vaan tykkää videoista, niin ymmärrän. Ja tää on siis Roblox-peli, jos te ette tiedä. Varmaan se on tosi suosittu peli. Mutta joo, nähdään kohta, koska mun pitää laittaa toi wiki, kun mä sain sen kikkiin. Siis mä puhun tummalla äänellä, tää ei mitään filtteriä, niin mä siis pelaan mummalla kännykällä. Näin itse asiassa tää oli jotenkin nuhanen, koska vähän nuhataan. Mutta joo, Rokavela tähän kello 15.33 nyt tähän aikaan Robloxiin. Nyt on 8. päivä 15.25. Tulkaa tähän aikaan pelaa, jos näette tänne. Joo, moikka.